Kauniin luonnon voimavaroista elävä kansakuntamme on aina osoittanut elinvoimaista kekseliäisyyttä pyrkimyksessään edistyksiin. Vanha pääkaupunkimme, Suomen Turku, on aina ollut merkittävä yliopistokaupunki ja korkeatasoisen tieteen keskus. Tämä kaupunki, kaunis Turku, antaa tilaa uusille ja merkittäville menetelmille miellyttävällä ympäristöllään sekä rempsakalla ilmapiirillään. Keskustan lähistöltä löytää komean ja esteettisen teollisuuskoulumme, joka Turun perinteitä kunnioittaen pystyy yhä vain kehittämään uusia merkittäviä menetelmiä eri aloihin. Ihmekäs tuo, sillä koulussa on annettu aina sija uusille innovaatioille ja tilat ovat sitä silmällä pitäen mitä oivimmat suunnittelu- ja testaustyöhön. Hyvää iltaa. Olen Vihtor Nuuros ja haluaisin esitellä teille uuden suomalaisen keksinnön, Timperipalkin, kansakuntamme tukipilari. Timperipalkki on uusi atomiajan tukirakenne pienrakentamiseen ja myös ajanmukaisiin puukerrostaloihin. Tutustutaan teidät nyt tämän oivallisen keksinnön merkityksen aina sen alkulähteeltä aina valmiisen tuotteeseen asti. Katsotaan, mistä kaikki alkaa. On muuten hieno, joo. Vain aurinkoista tämmöisistä. Noissa monta hyvää. Konemiehen. Kato siellä on elintarvikevalmistaminen. Onks kuullut? Tuleeko sun? Huomenta! Istukaa. Ja tänä tunnin aiheenamme on Timperipalkki. Kuulostaa hienolta. Tässä meillä on itse palkki ja kuten näemme, kyllä se kestää. Valmistusmateriaalit tulevat Suomen vihreästä kullasta, kuusipuusta, parhaimmista ja vahvimmista talousmetsistä. Valmista työstä voit taistia metsureiden kämmenhien ja tarkoin valitun kuusipuun. Laadukkaat raaka-aineet takaavat onnistuneen lopputuloksen. Palkin valmistus ei voi olla sinne päin. Meille vain paras kelpaa. Tällaiselta näyttää valmis Timperipalkki. Lähdetäänpä katsomaan, missä ja miten palkki on saatu aikaan. Nimittäin on niin, että Timperipalkki on Turun teollisuuskoulussa kehitetty tukipalkkijärjestelmä. Näemme tässä nuoren kansakuntamme rakennusalan toivot asiantuntijoina Timperipalkin parissa. Ilmassa voit haistaa menestyksen tuulen ja uuden merkittävän tuotteen valmistumisen. Ja mikä tekee Timperipalkista niin kestävän, on sen kerrassaan tunteella ja taidolla suunniteltu rakenne. Palkin suunnittelu ja testaukset lujuuslaskelminen ovat vieneet lukemattomia työtunteja työpöydän ääressä. Töitä on tehty yötä päivää, mutta sinnikkäät ja ammattitaitoiset insinöörimme ovat tottuneita ahertamaan kovan paineen alla. Tämä näkyy myös työn tuloksessa, kestää hän valmis palkkikin kovaa painetta. Timperipalkki ylittää kestollaan 4-kertaisen suuruisen rasituksen kuin asetetut standardit vaativat. Se ei notku eikä nitise. Viime vuosien ankarat talvet, sotien veroiset pakkaset sekä ennätysmäiset lummikinokset raastaen romahduttivat monin paikoin kantavia rakenteita ja osoittivat tietä tuotekehityksellemme. Kukaan ei halua pelolla odottaa talven lumikinoksia, vaan hyvissä mielin nauttia tästä kylmästä vuodenajasta. Onneksi se on vihdoin mahdollista, kiitos edistyksellisimmän ja parhaimman tukirakenteen Timperipalkin. Ja tässä näemme, kuinka ajanmukaisella tekniikalla valmistetun palkin kuormituskestävyys on siten verraton, että se on aivan omaa luokkaansa perinteisiin palkkeihin rinnastettuna. Kuten tässä osoitimme, on Timperi oivallinen esimerkki merkittävästä edistysaskeleesta puu- ja metsäteollisuudelle. Sen on aikaan saanut suomalainen mielenlaatu, saapas, sisu ja Timperipalkki. Timperipalkki pystyssä paremmin.